välilevy tai joku paska siinä. Mä tuon siihen. Missäs ne on nytte? Killzone. Downi katolla. Ei taaskaan mun semkeksit ihan mennyt. Mestoilla, mutta mun pulemotti. Mä tuun hakee sen kautta. Missä? Hyvä. Onks ne edelleen katolla? Joo, ja tässä tornissa kyllä rikki. Joo, mä näen. Taunasin yhden sinne. Check. Vittu, mistä me mennään? Joo. Mä oon jumis, mitä vittua? Mä oon jumis, bro. Oota. Mä oon jumis, ehkä mun loppu akku vaan tosta. Ootsä. Noni, ei. Nyt, Mun loppu näppäimistössä virta. 2-1. Se on tässä, tossa. Kuuluu askeleita. Joo. Noin. Helppo. Vittu kun sä rupeet kuumottelee tässä. Mä en pysty liikkuu ja sitten sä seisot paikallaan ja vihu hyökkää ja kaikki ampuu ja... Siis on kiva silleen, että akku loppu. Hyvä se hyökkäs mun kimppuun niinku. Tuli pikkasen kuumat paikat, joo. Paljon meillä oli statsit. Ihan hyvä. 6-7. Onhan se kääntyi lopulta.